Hip hei. Tässäpä näytän nyt vielä hiukan tuohon kylmäsavu hommaan sitä sivuuten juusto. Tämä on nyt se juusto, jonka minä kylmäsavustin sillä kalojen kanssa. Ja kuten tästä väristä näkyy, tämä emmentaali on ottanut ihan kivasti tätä savuväriä, jos vertaa tähän puoleen, mikä on leikattu jo. Ja siinä on savun maku on ihan läpi asti. Hyvä vinkki. Jos on tulossa tuttavien tai sukulaisten kanssa semmoiset illan istujaiset, niin kannattaa tehdä tämmöinen kylmäsavujuusto. Ja tehdä semmoisia niin sanottuja koktailtikkuja. Ne toimii hyvin. Sitten tuommoinen sentin siivu ja siitä palasia. Ja ei kun tikkuun, niin varmastihan kaverit, sukulaiset ja tuttavat ihmettelevät sitten hetken kuluttua, että mistä tätä, mikä juusto tämä, ei meillä tämmösiä ole koskaan, mistä tätä saapi? Ja siihen on sitten ihan hyvä vastata, että vaikka minulta. Saapi olla vähän niin kuin rintarottingilla. Koittakaapa muuten ihan oikeasti joskus tämmöstä. Tämä on ihan loistava makuun. Emmentaali toimii hyvin, jos haluaa semmoisen vähän voimakampi aromisen juuston. Edami toimii hyvin. Se on muuten edamista on tehty nämä leppäsavustetut juustot. Ja tuolla kaupassa on hyvin monet. Maistetaanpas muuten. Emmentaalin maku on hyvin mukavasti tallella. Mut sitten sitä hiipii semmonen mukava vähän semmonen niin erähenkinen savu maku. Nam. Oikein. Ai tätä kun saisi jossain sanotaan vaikka laavulla mukava kalanen koski siinä vierellä ja tästä tempas se kun on siivut leivälle ja keittelee nokipannu kahvit, niin ai että tämä se on herkkua. Jos se on vaikka semmonen 10 tuntiakin siellä savussa, niin ei yhtään huono. Mut koittakaapa tämmöstä. Jos laittelette niitä kylmäsavuvehkeitä, niin juuston kylmäsavustus on tosi hyvä juttu. Varsinkin tommonen kermajuusto. Pikkusenkin pehmeämpi semmonen. Se kyllä imee sen savun maun ihan läpi asti, vaikka se on iso möykky. Edamin imeytyy hyvin. Emmentaali, kun se on kova juusto, niin sitä saa pitää vähän pitempään. Pitempään sitten, mutta tämmönenkin palani kyllä. Tämä saa olla siellä semmoisen. No, voisi sanoa, että saman verran aikaa kuin ne kalat. Mut tämmönen pikku vinkki. No, tuosta näkyy mukavasti tämä väriero. Se mukavasti ottaa tuon väriin tähän pintaan. Mutta noissa tosiaan niitä koktailtikkuja ja muut täytteet sitten, kun vähän funtsii sen mukaan, että mihin haluaisi yhdistää tuommoisen savumaun. Avot toimii varmasti. Sitten on sukulaisille mukava päästä päteemään, että joo. Ei tätä ole tuolla kaupassa ihan tämmöistä kuitenkaan olemassa. Että niin. Tämmöistä. Kannattaa koittaa. Suosittelen.